jatketaan sitten illan ohjelmalla. Kaikilla täällä paikalla olevilla on varmasti hyvin tiedossa se, että peliala kasvaa Suomessa jatkuvasti ja uusia osaavia tekijöitä tarvitaan hyvin monenlaisiin tehtäviin. Oikeiden ihmisten löytäminen näihin tehtäviin ei kuitenkaan ole aina mikään yksinkertainen asia. Henkilöstöpalveluyritys Barona on pelinkehittäjien monivuotinen yhteistyökumppani. Ja se on kehittänyt tähän nimenomaiseen haasteeseen avaruusajan ratkaisun. Tästä Baronan uudesta palvelusta tulevat meille kertomaan Arja Martikainen ja Ilkka Lagerström. Tervetuloa. Tervehdys ja hyvää iltaa omastakin puolesta. Hieno nähdä sali täynnä energisiä ihmisiä hyvällä fiiliksellä. Me ollaan tehty Suomen pelialan kanssa yhteistyötä jo useamman vuoden ajan Baronan ja Sarasen kanssa, muun muassa GamePro-yhteistyön kautta. Viime vuoden syksyllä saatiin Baronan joukkoihin uusi vahvistus, hyvin kokenut Arja Martikainen, ja nyt on aika ottaa se seuraava askel rekrytointiin liittyen Suomen pelialalla. Eli olkaa hyvä. The Finnish Game Awards for the first among developers. Nyt se on auki. No niin, arvatkaa vaan, miten jännittää olla täällä, mutta Games of Finland on mun monivuotinen unelmani. Ja se on pelirekrytointipalvelu, joka on auki ja tarjolla ihan jokaiselle yritykselle, ihan siis kirjaimellisesti. Tässä pitää, ennen kuin ollaan tähän tultu, niin täytyy mennä muutama vuosi taaksepäin. Eli lähes 10 vuotta sitten minut otettiin yritykseen nimeltä Sumea. Kiitos eräille henkilöille siitä, että pääsin mukaan. Ja voi pojat ja tytöt, kuinka monta CV:tä olen lukenut ja kuinka monta tuhatta tuntia olen istunut neukkareissa haastattelemassa ihmisiä. Mutta kaiken sen työn jälkeeni voi sanoa, että jotain on osimoilleen jäänyt hanskaan. Eli homma jatkuu ja eihän se minulle riittänyt, että minä jatkan yhden firman hommissa, vaan minä ajattelin auttaa useampia. Näin. Ja sanotaanko näin, että tähän mennessä on ollut todella mahtavaa nähdä, kuinka monet tahot, nykyiset asiakkaat, entiset rakkaat työkaverit, monet ihmiset ovat kannustaneet. Ja eräälle henkilölle, joka rupesi kuiskuttelemaan mulle pari vuotta sitten, että tämmöinen palvelu puuttuu Suomesta, niin erikoiset kiitokset. Hän istuu täällä tänään ja hän varmasti tietää, kuka hän on. Ja kun hän sanoi, että suomalainen pelirekry puuttuu, niin mä olin aivan samaa mieltä tästä asiasta. Vielä haluan sanoa kiitokset kaikille asiakkaille, tukijoille, yhteistyökumppaneille ja erityisesti NeoGamesille, IGDAlle ja Suomen pelikehittäjät ry:lle, jotka ovat lähteneet mukaan tähän hankkeeseen. Kiitos. Kiitoksia paljon. Kiitos paljon Arja ja Ilkka. Ja nyt sitten illan ohjelmassa on vuorossa palkintojen jakaminen. Vuoteen 2013 on mahtunut monta pelialaa puhuttanutta asiaa ja ilmiötä. Osa näistä ilmiöistä on ollut isosti suuren yleisön nähtävillä ja toiset taas sitten vähän pienemmän piirin tiedossa. Mutta myös nämä jälkimmäiset on hyvin tärkeää huomioida. Seuraavaksi jaetaankin palkinto nimeltä vuoden 2013 ilmiö.
ja sen ehdokkaat ovat. The Finnish Game Awards for the first among developers. Fingersoft Hill Climb Racing. Fingersoftin menestys on jokaisen pelikehittäjän unelmien sankaritarina. Yritys ei kuitenkaan ole jäänyt paistattelemaan menestyksen valokeilaan yksin, vaan mobiilijulkaisija toimii lukuisten aloittelevien kehittäjien jäänmurtajana mobiilipelimarkkinoilla. Next Games. Harva yritys onnistuu saamaan työlleen yhtä loistelijan alun. 6 miljoonan dollarin alkurahoitus yhdistettynä kansainvälisen Walking Dead-sarjan IP-oikeuksiin on uskomaton saavutus. Supercell. Supercellin SoftBank Gungo-diili oli vuoden uutispommi. Sen myötä peliala lopullisesti lunasti paikkansa Suomen teollisuushistoriassa ja osoitti, että alaan kohdistetut julkiset panostukset tulevat monin verroin talouskasvuna takaisin. The Swapper Facepalm Games. Kaikki menestys ei sikiä mobiilipelien parista. The Swapper on silmiä avaava PC-peli-ilmiö, joka esimerkillään rohkaisee kehittäjiä tarttumaan alan valtaviran ulkopuolisten markkinoiden mahdollisuuksiin. Kaupallisessa pelimaailmassa myös pieni ja indie voi olla kaunista. Reset Theory Interactive. Joulun ihme ja huimalla loppukirillään ensimmäisenä suomalaispelinä merkittävän joukkorahoituksen itselleen turvannut Reset on pelin kehittäjä ja pelaajayhteisön yhteinen valovoimainen ponnistus tulevaisuuteen. Vuoden 2013 ilmiöpalkinnon tulevat jakamaan Neo Gamesista Suvi Latva ja K.P. Hiltunen. Tervetuloa. Kiitoksia, Ilkka. Vuosi 2013 oli tosiaankin menestyksen vuosi. Se oli myöskin edellä mainittuja ja monen muunkin ilmiön vuosi. Kun tätä kategoriaa suunniteltiin, niin mietittiin, että mahtaakohan tähän löytyä ehdokkaita, ja sitten kun ruvettiin vähän miettimään, niin kyllähän niitä löytyi. Olemme kuitenkin valintamme tehneet, ja Suvi kertoo nyt ensin perustelut. Kyllä. Eli vuoden ilmiö 2013. Joulun ihme todistaa, että kansan käsi on edelleenkin karttuisa. Ja että crowdfunding on myös pelifirmoille realistinen vaihtoehto. Crowdfunding voi jatkossakin olla monen pienen ja laadukkaan indie-tuotannon mahdollista. Ja tämä peli onnistui kasaamaan kokoon indie-kokon avulla yhteensä mahtipontiset 71 318 euroa. Vuoden ilmiö on Theory Interactive Reset. Ja sillä aikaa, kun palkinnon hakija nousee lavalle, niin voisin esittää puolestani kainoon toivomuksen valtiovallalle, että ehkä tämän crowdfundingin voisi tehdä vähän helpommaksi, ettei tarvitse tetsata joidenkin ihmeellisten kuvioiden kautta tätä asiaa kasaa. Tämä on varmaan joku niinku candid camera, eikö niin? Mä vähän meinasin. Niinku oikeesti. Mä tulin vaan tänne niinku hyvin bileisiin. Niinku oikeesti. Niinku mitä? En mä pysty sanoa mitään. Mä tulin oikeesti vaan niinku hyvin bileisiin. Mä veikkasin itse Fingersoftiin. Siis, en mä voi sanoa mitään. Kiitos. Kiitos.
Ja samppanjapullothan täytyy sitten avata heti ja juoda välittömästi pois. Tyhjän hylsyn saa viedä toimistolle. Tää tiedoksi kaikille. Onnea paljon! Hienoa, lämpimät onnittelut ja toivottavasti bileet jatkuu voitosta huolimatta. Ja kiitos KP ja Suvi myös palkinnon jakamisesta. Peliala on kasvanut viime vuosina paljon, niin kuin kaikki tietää ja niin kuin tässä on aikaisemminkin mainittu. 3 viime vuoden aikana on perustettu 130 pelifirmaa. Kyllä, melkoinen määrä. Mutta myös muita niin sanottuja ekakertoja alalla on ollut. Seuraavana jaettavan vuoden tulokaspalkinnon ideana on palkita yritys, joka on joko perustettu vuonna 2013, tai sen ensimmäinen peli on julkaistu viime vuonna, tai yritys on saanut merkittävän tunnustuksen, rahoituksen tai muulla tavoin niin sanotusti osoittanut kelpoisuutensa vuonna 2013. Ehdokkaat tässä kategoriassa ovat... The Finnish Game Awards for the first among developers. Facepalm Games. Suomalaiskehittäjien valtavirran keskittyessä mobiilipeleihin Facepalm Games takoi itsensä kunnioitettavaan menestykseen vaativilla PC-indie-markkinoilla. Frogmind. Frogmind on Johannes Vuorisen ja Juhana Myllyksen vuonna 2012 perustama indie-studio, joka nousi hetkessä maailmanmaineeseen mieleenpainuvalla Badland-pelillään. Temppu, josta moni unelmoi, mutta johon ani harva pystyy. Next Games. 6 miljoonan dollarin alkurahoitus plakkarissa ja kansainvälisen Walking Dead-sarjan IP-oikeudet hanskassa. Ei hassupaa. Ei ollenkaan hassupaa. Seriously. Huipputiimin ympärillä vuonna 2013 perustettu Seriously on onnistunut herättämään kansainvälistä mielenkiintoa jo pelkällä kokoonpanollaan. Täydellinen esimerkki siitä, kuinka maailman pelialan tähdet ovat suomalaisia. Palkinnon vuoden 2013 tulokkaalle tulevat jakamaan Suomen vanhimmasta pelifirmasta Housemarquesta Anu Tukeva ja Ilari Kuittinen. Tervetuloa. Hyvää iltaa. Tuossa muistelin tässä, että parikymmentä vuotta sitten kun aloitettiin, niin Suomen pelinkehittäjät melkein mahtui tuohon yhteen pöytään. Nyt meillä on tupa täynnä ja täällä on murto-osa. Eikö se onkin hienoa, hei? Silloinhan me ei tiedetty mitään. Nythän on aivan upeita uusia yrittäjiä, jotka tietää jo paljon paljon enemmän kuin me. Ja silloin aikanaan ja ehkä vieläkin. Ja nyt Anu kertoo, kuka on vuoden tulokas. Vuoden 2013 tulokas liittyy pitkään jatkumoon indie-studioita, joista tuli tai on jonain päivänä vääjäämättä tuleva jotain suurta. Vuoden 2013 tulokas on din, din, din. Facepalm Games Swapper. Missä löytyy Games? Eikä muuta uskalla, onko siellä muita tulossa? No niin, sieltä. Onneksi olkoon. Nyt semmoinen pitkä puhe. Hei jätkät.
Kiitos. Meillä on teille yksi täällä tällainen ääni. Tuo ilmasta kuohariin lisää tiskiltä. Menkää hakee. Pöytä ysi. No niin. Nyt kaikki pistetään bileet pystyyn, koska tässä on tällainen hieno ääni. Joonas ei ole tehnyt tätä, mutta Joonas on tosi kova äänityyppi. Joo. No niin. Eli tämä kuului tosi hyvin, mutta kiitos kaikille kuitenkin. Onnea, onnea kaverit. Hyvä. Joo. Hienoa. No niin. Mä sain lisää ilmasta kuoharia. Kiitoksia. No niin. Tää tulee tänne, laitetaan se tonne vai. Tätähän juo, mä oon vähän kuoharia. Ei mitään. Paljon onnea ja lisää kuoharia voittajille. Pelit-lehti on jo vuodesta 1992 lähtien palvellut suomalaisia pelaajia ja nostanut esiin kotimaisia pelejä. Vuosien varrella Pelit-lehti on myös jakanut lukuisia Kyöpeli-palkintoja. Vuoden tauon jälkeen ja ensimmäistä kertaa pelin kehittäjien omassa gaalassa jaetaan nyt vuoden kotimainen yleisön suosikkipalkinto. Sen tulee jakamaan suomalaisen pelijournalismin Grand Dame Tuija Lindén. Hyvää iltaa kaikille. Suomen peliala täyttää juuri nyt 30 vuotta. Kaupallisia pelejä on vuosikymmenien aikana syntynyt noin 500. Kuten olemme saaneet lukea Pelit-lehden avustajan, toimittaja ja nyt myös kirjailija Juho Kuorikosken sinivalkoisesta pelikirjasta. Way to go, Juho! Hienoa työtä! Annetaanpa Juhalle aplodit. Ja sitten mennään pääasiaan. Sedät näyttävät, kuinka uuden konsolin herkullisin julkaisupeli syntyy vaikka vanhoista eväistä. Resogun on vanhan kunniakkaan genren moderni edustaja ja tyylipuhdas taitopeli, suomalaista osaamista parhaimmillaan. Vaikka lajityyppi on yksi vanhimmista ja pohjalta paistaa Defender, Resogun on tuore, omaperäinen ammuskelu. Jos PS4:lle pitäisi hankkia juuri nyt vain yksi peli, se olisi tyylikäs ja tasapainoinen Resogun. Defenderistä saa näköjään vielä kivasti uutta irti, kun tietää mitä tekee. Ja Housemark tietää, ovathan sen juuret Amigan ja räiskintöjen kulta-ajoissa. Kirjoitti Pete Heikkinen Pelit-lehden arvostelussa. Ja lätkäisi pelille 92 pistettä ja Pelit suosittelee leipän. Housemark, mitä se tarkoittaa? Syntyi vuonna 1995, kun Harri Tikkasen Bloodhouse ja Ilari Kuittisen Terramark yhdistyivät. Siitä lähtien Housemarkilta on ilmestynyt pelejä tasaisesti, välillä vähän vähemmän ja sitten taas enemmän. Hattua täytyy nostaa. Kumpi on tehnyt saman pelin useammin? Team 17 Wormsit vai Housemark Stardustin? Mutta kun on hyvä idea, se kestää läpi vuosien ja tässä tapauksessa jopa läpi vuosikymmenten. Stardust oli muuten ensimmäinen Suomi-peli Pelit-lehden kannessa vuonna 1993. Kyöpelipatsaita on jaettu vuodesta 1998 lähtien ja muutamalla teistäkin sellainen on. Yli 10 vuoden ajan vuoden parhaat pelit palkittiin Kyöpelillä ja vain pari viime vuotta on jäänyt väliin. Olinkin todella iloinen, kun minua pyydettiin jakamaan Kyöpeli jälleen kerran. Se osoittaa, että palkinto on arvostettu ja haluttu, ja eipä kyllä hienompia pystejä tällä alalla ole. Olen myös iloinen, että päähänpistostani vuonna 1992 alkanut pelialan gaala jatkuu edelleen. Järjestäjät vaihtuvat, mutta pukeutumiskoodi pysyy. Minulla on ilo ja kunnia ojentaa Kyöpeli. Nyt se video vuoden parhaalle Suomi-pelille. Peleikkari nelosen parhaalle julkaisupelille Resogun. Hyvä Housemark ja tiimi, hyvä Ilari ja Harri. Ha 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 ha!
Kun Harri ei tullut lavalle, niin mä juon tän sitten yksi. Mut hei, aika makeeta saada tämmönen pysti. Tää on meidän ensimmäinen kyöpeli ja tietenkin, mikä parasta, niin kuin kaikki tietää, pelejähän me tehdään pelaajille. Ja kun saa pelaajilta tunnustuksen, niin se on se kaikkein paras tunnustus, minkä voi ikinä saada. Ei voi muuta sanoa kuin, että oli yllätys, että meidät pieni pleikkari 4-peli valittiin nyt sit suomalaisten pelaajien toimesta niin kuin vuoden kotimaisessa pelissä. Kiitos kaikille ja kyllä teidänkin tilaisuus tulee sit myöhemmin. Hienoa, sinne meni kyöpeli. Oikein paljon onnea. IGDA Finland on pelin kehittäjien yhdistys. Sen tavoitteena on edistää pelialalla toimivien ihmisten verkostoitumista ja hyvinvointia. Seuraavan kunnianosoituksen pyytäisin nyt lavalle jakamaan IGDA Finlandin puheenjohtajan Jyri Partasen ja hallituksen jäsenen Suvi Latvan. Kiitos. Onpa mukava olla bileissä, jota ei ole itse järjestämässä. Eikö näin ole? IGDAn uutena puheenjohtajana mulla on kunnia olla täällä lavalla Suvin kanssa ja olla juhlistamassa meidän aktiivisia vapaaehtoisia. Tällä kertaa palkitaan ensimmäistä kertaa IGDAn vapaaehtoisia. Tämä on tärkeä asia IGDAlaisille siksi, että kaikki tekevät tätä harrastuksena ja vapaaehtoistyönä. Tämän kuun IGDA-tapahtumassa lähes 400 pelin kehittäjää ja alan harrastajaa kokoontui yhteen. Ja tämä on ihan merkittävä summa, merkittävä määrä yhdestä industrista, että tästä pitää olla kaikkia ylpeä tässä tilaisuudessa. Toivotetaan nyt tervetulleeksi lavalle IGDAn vapaaehtoiset. Edellisen hallituksen puheenjohtaja Sonja Engeslevä. Ja erityisen ansioituneet aikaisemmat ja nykyiset koordinaattorit Teemu Haila, Jukka Huiskonen, Minni Viitala, Joonas Järvensivu ja Vesa Raudasoja. The Finnish Game Awards for the first among developers. Viereen seisomaan. Hyvä. Näillä vapaaehtoisilla on todellinen intohimo suomalaisen pelialan kehittämiselle. Annetaan vielä yhdet isot aplodit näille hienoille ihmisille. The Finnish Game Awards for the first among developers. Kaikki vähän lähemmäs, niin saadaan kuvia vielä. Hienoa. Aplodit vielä kertaalleen koko porukalle. No niin. Nyt onkin sitten vuorossa illan tähtihetki. Sokerina pohjalla jaetaan palkinto vuoden 2013 kotimaiselle pelille. Voittajan on valinnut Suomen pelinkehittäjien hallitus, joka kertoo kisan olleen äärimmäisen tiukka ja kovatasoinen, mutta ehdottoman reilu. Ehdokkaat tulevat tässä. The Finnish Game Awards for the first among developers. Badland Frogmind. Pelkistetyssä ulkoasussaan loistelias Badland nousi ilmestyessään välittömästi globaalin mielenkiinnon kohteeksi äärimmäisen kilpailulla mobiilipelimarkkinoilla.
The Swapper Facepalm Games. Erilaisia pulmia ja luovaa ajattelua sisältävä avaruusseikkailu on visuaalisesti vaikuttava ja tunnelmallinen tasoloikintapeli, joka nousi PC-pelien tähdeksi. I've had time to wonder that myself. Resogun Housemark. Sorminäppäryyttä vaativassa räiskintäpelissä on huippuunsa viritettyä pelimekaniikkaa ja upeaa audiovisuaalisuutta. Pelistä tuli välittömästi uuden konsolisukupolven suunnannäyttäjä. Oceanhorn, Carn Fox Brothers. Tämä sisältöä pursuava seikkailuroolipeli hurmasi pelaajat ympäri maailmaa alan valtavirtaa uhmaavalla tinkimättömyydellään. Näin siinä ehdokkaat ja jännitys tihenee. Vuoden kotimaisen pelin 2013 tulevat jakamaan Suomen pelinkehittäjät ry:n hallituksen puheenjohtaja Miikka Lyytikäinen ja hallituksen jäsen Mariina Hallikainen. Tervetuloa tänne lavalle. On ilo ja kunnia olla jakamassa tätä palkintoa tänään Suomen pelinkehittäjät ry:n hallituksen puolesta. Todellakin, kuten Ilkka sanoi, skaba oli todella tiukka. Voittaja yhdellä äänellä on... No niin, ja vähän perusteluja sitten tähän vielä. Elikkä vuoden kotimainen peli todistaa, että tälläkin alalla yritys voi pysyä, kukoistaa ja menestyä hyvin pitkään. Se todistaa myös sen, että pelinteon perusarvot voi hallita joko hyvin tai loistavasti. Vuoden kotimainen peli on omalla alustallaan arvostelumenestys, jota myös pelaava yleisö rakastaa. Vuoden kotimainen peli on Resogun Housemark. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Ennen kaikkea Raadille ja tietenkin kaikille Resogunin pelaajille. Suuri kunnia tietenkin Resogunin devaajille, josta meillä on iso ryhmä täällä. Voisiko pyytää Resogun tiimiä kenties nousemaan, niin voidaan teillekin apoja. Se on oikeasti suuri kunnia olla täällä tämmöisenkin pelin, tämmöisen tiimin kanssa, koska itse noobina pakko myöntää, että täällä on aika paljon legendaa huoneessa. Ja nyt oikeasti mä haluaisin kunnioittaa tämän kaiken ja tämän palkinnon nyt tuolla Tikkasen Harrille. Se on semmoinen epeli, että ei ole kyllä oikeasti samanlaista jätkää näkynyt pelialalla. Ja Harri, eikö vedetä toista 20 vuotta tähän näin vielä? No niin. Hei, kiitoksia kaikille, aplodit Harrille! Hienoa. Oikein paljon onnea. Nyt on sitten se tilanne, että kaikki palkinnot on tältä illalta jaettu. Lämpimät onnittelut vielä kaikille voittajille ja myös kaikille ehdokkaille. Upeaa työtä kautta linjan.